Siellä ajetaan nyt sitten Formula 1 kilpailuja. Minardi-auto pahasti tuossa, mutta ei nyt onneksi kovin nopeassa paikassa on pyörähtänyt, mutta hän pystyy jatkamaan. Petro Lamy on kyllä hiukan on niin kuin vähän tällainen. No joo, kyllä sieltä hän pystyy tulemaan mukaan. 11. Mika Salo edelleen kuudentena ja Mark Blundell tavoittaa kovaa vauhtia. Blundell on seitsemäntenä. Schumacher kärjessä, Häkkinen toinen, Herbert kolmas, eli Benetton kuskit mukavasti siellä. Häkkisen molemmin puolin, Eddie Irvine viidentenä, neljäntenä, ja siellä tulee Mika Salo kuviin. Eddie Irvine on neljäntenä, Panis viidentenä, Salo kuudentena, mutta ei kyllä Blundellia, ei näy ihan lähellä, ei kai vaan Blundell ole mennyt ohitse, ei ole. Salo on kuudentena, ja nyt sitten näkyy, siellä näkyy tuo Minardi-auton ulosajo. Lamy oikaisee tuossa tilanteessa, mutta aiheutuuko siitä kovasti vaaraa? Ei aiheudu suomalaiskuljettajalle ja Salo menee täällä näin.